Mieli ja ihmisen kehitys. Mieli on kaikkien meidän ongelmien perimmäinen syy. Ja ihmisen kehitys on vaikeaa ja tuskallista ja hidasta. Ja henkinen elämä ei ole mitään makeisten syömistä. Se on enemmänkin suolaa ja pippuria. Pisar pisaralta juossa karvas kalkki, tyynnä pohjaan asti. Lupaus, min kerran annoit itsellesi oma itses olla, täytä ankarasti. Kalkin katkeruuteen pienintäkään pyydä lievitystä. Uusi voima versoo joka pisarasta, minkä tyynnä juotsa kalkin sisällystä. Tämä Juhani Siljon runo kuvaa elämään suhtautumisesta, joka on ominaista ihmiselle, joka pyrkii ymmärtämään itseä ja elämää todellisuutta, hyväksymällä elämä sellaisena kuin se on ja sellaisena kuin se tulee eteen. Tyynesti ottaa vastaan elämän kolhaisut ja kärsimykset, vaikka kalkin sisältö olisi karvasta. Hän ymmärtää, mitä hän voi saavuttaa ja mistä hänen täytyy luopua. Hän ymmärtää myös, että on taisteltava itse elämän taistelu, jotta ymmärtäisi elämää ja itseään. Mutta hän luottaa itseensä. Hänellä on pitkäjännitteisyyttä ja kärsivällisyyttä. Kun mieli kykenee tyytymään siihen, mitä on, tapahtuu avautuminen, vapautuminen. Mutta jos vastustamme todellisuutta, luo se ongelmia. Suurin osa meistä ei kuitenkaan tee näin. Me valitamme kohtaloamme ja vaikeuksiamme. Mutta hän, joka haluaa ymmärtää todellisuutta, on otettava vastaan elämä sellaisena, kun se tulee eteen. Ihmisen kehityksestä ja mielen toiminnasta voidaan puhua monella eri tavalla, painottamalla eri asioita, kuvaamalla erilaisia mielen toimintoja ja minäisyyttä. Minä ja mielihän kuuluvat yhteen. Niitä voi erottaa toisistaan. Mieltä on myös helppo muovata. Ajatelkaa niitä, joita aivopestään. Tai fundamentalisteja. Eri ideologeja, jotka vaikuttavat ihmisen mieleen ja ajatteluun. Ja pysytään kiinni näissä ideologioissa. Eri ihmisten mielet, jotka havaitsevat jonkun kohteen, ovat erilaisissa olosuhteissa ja saavat aikaan erilaisen vaikutelman. Mitä enemmän erilaiset mieltymykset, ennakkoluulot ja muut häiriöt vaikuttavat mieleen, sitä vääristyneempi vaikutelmat hän saa. Meidän on kuitenkin nähtävä konkreettisesti suoraan, miten mieli toimii. Kaikki ongelmat syntyvät mielessä, mielen toiminnasta. Mielen pitäisi olla mihinkään tarttumatta kaikenlaisista käsitteistä vapaa mieli. Juuri takertuminen luo ongelmia. Karma toimii mielen tasolla. Vaikka emme luo uutta karmaa, on meillä samskarat jäljellä, jotka vaikuttavat meidän elämään.
Samskarat ovat meidän alitajuntaa varastuneita vaikutelmia aikaisemmista elämistä. Karma ja samskarat ovat syyt elämän kiertokulkuun, syy jälleen syntymiseen. Karma on toiminnan motiivi, joka etsii tulosta, tyydytystä haluilleen. Kaikki motivoidut ja tarkoitulliset teot ovat takertumista elämään ja ovat karman toimintoja. Ihminen on peruuttamattomasti sidottu karmaan. Sidottu karmaan puuttumalla maailmaan ja maalliseen elämään. Ja tämä takertuminen jatkaa karman toimintaa ja luo uusia takertumuksia elämän aikana. Karma toimii sekä persoonallisuuden ja universumin tasolla, koska ihminen on mikrokosmos makrokosmoksessa, niin kaikki ne tasot, mitä on ihmisissä, on myös universumissa. Koska ihminen on siis mikrokosmos. Kaikki ne tasot ovat myös kosmoksessa. Kaikki kipu, pelko, masennus ovat takertuvan mielen vaatimuksia, pyyteiden, halujen aiheuttamia kokemuksia ja niiden seurauksia. Pyyteet ja halut ajavat meitä toimintaan, joka on mielen toimintaa. Pyyteet ja halut ovat mielen toimintaa. Kun tunnemme kipua kehossa, se on merkki siitä, että jotain on vialla kehossa. Samalla tavalla, kun tunnemme mentaalista kipua, ongelmia, olemme rauhattomia, emme pysty keskittymään, se on merkki siitä, että meillä on jotain vikaa. Mieli ei ole luonnollisessa tilassa. Siinä on ongelmia, joita ei ole ratkaistu. Kun tunnen kipua kehossa, ajattelen, että olen sairas ja menen lääkäriin. Mutta kun tunnen kärsimyksiä ja koen mielen ongelmia, en tunne samalla tavalla, että pitäisi ottaa selvää ja tutkia, mistä ne johtuu. Mikä on ongelmien syy? Saatamme olla tyytyväisiä, kun ei ole mitään näkyviä ongelmia, taloudellisia tai muita ongelmia. Elämme mukavasti. Mutta ongelmat eivät ole hävinneet. Ne vain lepäävät. Ne ovat latentteja, piileviä. Ja kun olosuhteet muuttuvat, tulevat ne taas esille. Henkisellä tietoisuuden tasolla tahdon voima saa aikaan toimintaa. Henkisellä tasolla on myös viisautta, joka ilmenee toimintana, aktiivisuutena, toimintaa, joka on mielen tuolla puolen. Mielen tasolla samat voimat, siis mielen voimat ja tahdon voima, se on halut ja tahdon voima on sama voima eri tasoilla. Ei ole niin, että tahdon voima olisi erilaista kuin halut ja pyyteet. Se on sama voima eri tasoilla. Mielen tasolla samat voimat ilmenevät ajatuksina, pyyteinä, haluina, tietona ja käyttäytymisenä. Mutta mieli itse on ongelmien lähde. Ihmisessä on kaksi puolta, joiden tulisi kehittyä. Kaksi kehityksen linjaa, joilla tulisi edetä samanaikaisesti. Nämä kaksi eri puolta ovat tieto ja olenta. Oleminen, olemisen laatu.
Ihmiset eivät yleensä ymmärrä olemista, joka on aivan erillään tiedosta. On olemassa eri olemisen tasoja ja ne ovat erillään tiedon kehityksestä. Ihmisellä voi olla paljon tietoa, mutta ei ymmärrystä. Tieto ja ymmärrys ei ole sama asia. Tieto ei aina lisää ymmärrystä. Voi olla niin, että tieto kasvaa olemista suuremmaksi ja jähmettyy opeiksi, käsitteiksi, ideoiksi, termeiksi, koska ymmärrystä puuttuu. Me sekoitamme ymmärryksen ja tiedon. Tietää ja ymmärtää ovat kaksi eri asiaa. Ne ovat erotettava toisistaan. Vaikka ne kuitenkin ovat saman kolikon molemmat puolet. Elämähän on yksi kokonaisuus. Siinä ei ole mitään, vaikka on erilaisia ilmenyksiä, mutta kaikki on yhtä ja samaa todellisuutta. Vaikka näemme ja koemme kaksinaisuuden, vastakohtaisuuden, subjektin ja objektin, niin kuitenkin elämä ja ilmenys on yksi ja sama kokonaisuus. Subjekti, objekti, henki, aine, plus, miinus ovat kaksi ne napaa, joiden välissä elämä liikkuu. Että ne ovat kaksi napaa, mutta ei erilaisuuksia, joiden välissä kaikki elämä tapahtuu. Siihen eivät ole vastakohtia. Ymmärtääksemme jotakin, meidän tulee nähdä elämän ykseys. Ykseys johonkin suurempaan tai johonkin kokonaisuuteen. Ja mitä tästä näkemyksestä, ymmärryksestä seuraa? Yksi kokonaisuus on osa suurempaa kokonaisuutta. Kirjaimet muodostavat sanan, sanat lauseen, lauseet luvun ja luvut kirjan. Että pienempi osa yhdistyy suurempaan kokonaisuuteen. Ymmärtäminen on aina pienemmän ongelman ymmärtämistä johonkin suurempaan kokonaisuuteen. Ja miksi mielen ja minän toiminnan pitäisi ymmärtää suhteessa yksilöllisyyteen? Fyysisen kehon ongelma tai suhde astraali- ja mentaalitason, manas, kausaalitason ja buddhin atman. Ihmisessä on 7 prinsiippiä. Meidän pitäisi ymmärtää niiden suhde toisiinsa. Ne muodostavat kokonaisuuden, monadin. Ymmärtäminen on siitä näkemistä, olemista, kypsymistä, olemisen laajenemista, tajunnan syvenemistä. Ymmärtäminen on myös tietoisuutta, tarkkaavaisuutta, itsen tuntemista. Kun tieto sisäistetään, silloin voi ymmärtää itseä ja elämää. Tieto pitäisi myös yhdistää tietoisuuteen pohtimisen ja mietiskelyn avulla. Silloin se muuttuu viisaudeksi. Se ei ole enää tietoa, joka on muistissa. Kun me pohdiskelemme ja mietiskelemme tämän tietoa, mitä meillä on, niin se muuttuu viisaudeksi ja se yhdistyy meidän olemukseen. Se ei ole enää erillään siis muistissa. Ihmiset, jotka ymmärrättävät toisiaan, heillä on samanlainen, yhtenäinen olemus.
olemus kasvaa ymmärryksen, näkemisen, mietiskelyn avulla. Ilman itsentuntemusta meillä ei ole todellista tietoa. Sisimmässäni minä olen henki, jumalallinen olento tai monadi. Tajunnan ja tietoisuuden kehitysvuosi tuhansien aikana voidaan myös jakaa karkeasti kolmeen eri jaksoon tai kehitystasoon. Ensimmäinen vaisto, eläimet toivovat vaiston mukaan. Ja toinen mieli, ajatus, intellekti, tunne, joka on ihmisen nykyinen kehitystaso. Ja kolmas olisi intuitio, henkinen havaintokyky. Se olisi seuraava kehitystaso. Henkinen havaintokyky, jossa Buddhin valo jo valaisee mieltä ja tietoisuutta. Vaisto on luonnon muistia ja luonnon kokoomat kokemukset, jotka sitten ilmenevät vaistona. Sekin on muistia. Siis vaisto on myös muistia. Muistia on monenlaista. Mieli, ajatukset, intellekti johtaa meidän nykyistä kehitysvaihetta. Olemme keskittyneet älyyn, elämämme pyörii älyn ja tunteiden ympärillä. Siis meidän elämämme pyörii älyn ja tunteiden ympärillä ja minän ympärillä. Se on meidän elämää. Minä kokoaa yhteen ja yhdistää kaikki kokemukset mielen tasolla yhdeksi kokonaisuudeksi. Siis minä kokoaa yhteen ja yhdistää kaikki kokemukset mielen tasolla yhdeksi kokonaisuudeksi. Mieli ja minä kontrolloivat meidän elämää. Seuraava taso olisi intuitio, henkinen havaintokyky. Silloin nähdään todellisuuteen suoraan ilman mielen vaikutusta. Silloin mieli ei näe, vaan intuitio, Buddhin valo. Intuitio on siis mielen tuolla puolen. Se ei ole sidottu mielen toimintoihin, vaan on näkemistä, havaitsemista, joka on vapaa ja riippumaton mielestä. Assosiaatiot eivät ole samaa kuin intuitio. Assosioiden takana ovat halut ja pyyteet. Jotta voisimme mennä mielen tuolle puolen, täytyy meidän käyttää mielen ja älyn kaikkia mahdollisuuksia. Syventää älyä ja tunnetta, ymmärtää mielen toimintaa. Ihmisen kehitys riippuu siitä, ymmärtääkö mitä hän voi saavuttaa ja mistä hänen täytyy luopua. Sekin meidän täytyy todella ymmärtää, mistä meidän pitää luopua. Ja ne ovat tietysti meidän halut ja pyyteet. Niistä meidän täytyy kerran luopua kuitenkin. Vapautuminen ongelmista on tekojen, toiminnan vaihtoehtojen, valinnan ja niiden seurausten tiedostamista. Se on tilanteiden tiedostamista päätöksen hetkellä, että meidän pitäisi tiedostaa tilanne silloin, kun me päätämme, miten me toimimme. Jos emme herää tajuamaan, milloin seisomme tien haarassa ja miten jo tehty päätös vaikuttaa meidän elämämme, tiedostaminen, hereillä olo on tärkeä, jos toivoo saavuttavansa jotain elämässä.
siis hereillä olo ja tiedostaminen. Elämä voidaan myös jakaa kolmeen eri puoleen tai tasoon. Näkyväiseen, näkymättömään ja sisäiseen, salaiseen, tuntemattomaan puoleen. Näkyvän ja näkymättömän elämä voidaan selittää ja siitä voidaan saada tietoa. Tiede selittää ja kuvaa näkymätöntä maailmaa, energiaa, atomien ja elektronien liikettä ja biologista elämää. Okkultismi tutkii näkymätöntä elämää, joka myös voidaan selittää, nähdä ja ymmärtää. Aistit toimivat kaikilla ilmennyksen tasoilla, mutta eri tavalla. Kaikki tiedätte, että meillä on se kolmas silmä, mutta se ei toimi nyt. Mutta se voi saada toimintaa. Mutta elämässä on vielä kolmas tekijä, ja se on salainen, tuntematon, esoteerinen, sisäinen puoli. Sitä ei voida koskaan tyhjentävästi selittää eikä tietää. Mutta se voidaan kokea ja tiedostaa sisimmässämme. Esimerkiksi mystiset kokemukset tai transcendentaaliset kokemukset. Itsen tuntemisen kautta ja avulla voimme saada tietoa salaisesta elämästä. Sillä se on osa meitä, meidän sisimmässämme. Ja juuri tämä salainen elämä, tuntematon elämä, tekee elämän mielekkääksi ja jännittäväksi ja eläväksi. Se on joka hetki uusi ja salainen, tuntematon. Nykyhetki on aina uusi. Elämähän muuttuu koko ajan. Mutta mieli ei näe tätä näitä muutoksia, eikä omaa toimintaansa. Kysymme heti, mitä tällainen salainen elämä on. Mieli haluaa tietää, millaista tämä salainen elämä on, mutta mieli ei voi koskaan sitä tietää, sillä se on salaista. Tunnemme elämää vain, joka ilmenee eri muodoissa, mielen kautta, mutta salaista elämää emme tunne. Tavallisesti tajuamme kehityksen jatkuvana prosessina ajassa. Aika ja paikka kuuluvat olennaisesti kehitykseen. Kehitys on muuttumista, kasvamista ajan kuluessa. Tiedostamista siitä, mitä on ilmennyt ja mitä mielessä liikkuu. Käsityksemme ajasta on kuitenkin yhdensuuntainen, eilen, tänään, huomenna. Koemme ajan kronologisesti ja psykologisesti. Koemme ajan kellon aikana kronologisesti ja psykologisena aikana. Psykologinen aika on meidän kokemuksemme tapahtumista. Normaalisti nämä kaksi eri puolta ovat erillään toisistaan, siis normaalisti. Muistamme vain kokemuksen tapahtumasta, mutta emme tarkkaan muista, mitä todella tapahtui. Emme muista ja tiedosta syytä, mikä oli syy tapahtumiin. Kuitenkin koemme seuraukset. Usein muisti pettää meitä. Muistamme seurauksen, mutta emme syitä. Emmekä myöskään näe syitä. Mikään teko ei pääty sitä tehdessä. Lopulta se kantaa seurauksen ja palaa takaisin tekijänsä. Syy ja seuraus, niskarman laki.
Kun puhumme elämästä, kehityksestä ja jatkuvuudesta, mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan? Elämähän on ikuista. Kun puhumme elämästä kuoleman jälkeen, millaisesta elämästä silloin puhumme? Mikä tai kuka on se, joka jatkaa elämää kuoleman jälkeen? Kun sanomme etsivämme sielun kuolemattomuutta, mitä silloin etsimme? Se on tietysti minän jatkuvuutta ja minän kuolemattomuutta me etsimme. Sitä, että minä olen olemassa myös kuoleman jälkeen. Tämä persoonallinen minä, joka minä luulen olevani, haluan, että se elää ja jatkaa olemassaoloa myös kuoleman jälkeen. Koska se on ainoa elämän muoto, jonka tunnemme, emme koe itseämme samaksi minäksi. Että en koe itseäni samaksi minäksi, mitä minä olen, jos tämä ei jatkuisi kuoleman jälkeen, tämä minä, joka minä luulen olevani. Tämä minä, joka luulen olevani, toivon, että se kasvaisi, saisi enemmän tietoa ja kokemuksia. Emme tunne muuta elämän ja olemassaolon muotoa. Voimme kyllä kuvitella toisenlaista elämästä, mutta emme kuitenkaan tiedä siitä mitään, emmekä koe sitä. Mielen tasolla emme myöskään voi saada minkäänlaisia todistuksia siitä, että on henkistä elämää ja että elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Voimme epäillä, vaatia todisteita, niin kuin materialistit vaativat. Todisteita siitä, että Jumala on olemassa, on henkistä elämää ja että elämä jatkuu kuoleman jälkeen. Todisteita voimme saada vasta mielen tuolla puolen. Jos ei ole henkisiä kokemuksia, epäillään, että niitä voisi olla. Kehitys on meille sitä, että saamme enemmän tietoa ja kokemuksia ja että minä kasvaisi. Jos etsimme sielun kuolemattomuutta, on se oikeastaan mieletöntä. Sillä sieluhan on kuolematon uskontojen ja teosofian mukaan. Etsimme minän kuolemattomuutta ja se on mahdotonta. Se mikä on kerran syntynyt, sen myös täytyy kuolla. Me pelkäämme minän häviämistä. Se on yksi syy pelkoon. Koska samaistumme ajatuksiin, tunteisiin, muistiin, kokemuksiin ja uskon olevani samaa kuin kokemukseni. Ja tämä samaistuminen luo minän ja mielen. Siis minä ja mieli on samaistumista kokemuksiinsa, ajatuksiin ja tunteisiin. Ilman tätä samaistumista ja minä-tunnetta en koe itseäni minäksi. Minä siis syntyy samaistumisen kautta, mutta jos samaistumista ei ole, ei ole myöskään minä. Mutta on kuitenkin joku, joka kokee. Voidaan sanoa sitä yksilöllisyydeksi. Tai tietoisuuden virta, joka kokee ja on tietoinen muutoksista. Et voidaan sanoa, että se on yksilöllisyys tai itse tai atma. Mutta ei tietoisuus häviä, jos mennään minä tietoisuuden tuolle puolelle. Tietoisuus vaan tulee suuremmaksi, yksilölliseksi. Ja se ei ole enää minun kapeaa tietoisuutta, vaan laajempaa, syvempää tietoisuutta. Kuitenkin muisti ja ajatusprosessit
luovat harhan siitä, että olemme tietoisia ja itsenäisiä olentoja ja erillään muista, ja että elämme nykyhetkessä. Siis muisti- ja ajatusprosessi luo harhan siitä, että elämme nykyhetkessä. Mieli luo kuvan todellisuudesta, joka vaikuttaa tämänhetkiseltä. Mutta todellisuudessa on jo mennyttä. Mehän me tiedämme, että ajatus on jo mennyttä. Emme kuitenkaan näe tätä. Mieli ei voi nähdä sitä. Elämä ilmentää itseään muotojen avulla. Jotta jotain uutta voisi ilmetä, täytyy vanhan muodon hävitä. Vanhan täytyy kuolla, siemenen täytyy ensin kuolla, jotta siitä kasvaisi uusi elämä. Maallinen ihminen takertuu materiaan, koska se on ainoa elämä, jonka hän tuntee. Henkinen ihminen etsii koko ajan uusia muotoja ilmaistakseen itseään aina uudella ja uudella tavalla. Ilmentää elämän rikkautta. Esimerkiksi taiteilija, jotka etsii uusia muotoja ilmentääkseen itseään sisimpäänsä. Elämä muuttuu koko ajan. Mieli, joka on osa suurempaa kokonaisuutta, tietoisuutta, liikkuu ja muuttuu koko ajan. Sitä on vaikea pitää hiljaisena. Hindulaisuudessa mielen symbolina on apina, joka liikkuu ja hyppii koko ajan ja on levoton. Sitä on vaikea pitää paikalla. Niin kuin meidän mieli, joka on täynnä ongelmia, sitä on vaikea pitää hiljaisena. Sen me olemme kaikki nähneet, että mieli, joka on täynnä ongelmia, se ei voi olla hiljaa. Mieli yleistää myös asioita. Se ei voi nähdä sitä, joka on elämässä ainutlaatuista. Mieli ei ole myöskään luova. Teosofissaan puhutaan kamamanas ja buddhimanas, joka me käännetään mielelle. Mutta tässä mä tarkoitan kamamanasta. Buddhimanas on vähän korkeampaa elämää. Siis mieli ei ole luova. Se ei voi nähdä muunnelmia elämässä. Mutta se voi nähdä muunnelma elässä, mutta ei luoda mitään uutta. Mielen ymmärrys on tulkintaa todellisuudesta, ajateltua todellisuutta, ei nähtyä todellisuutta. On olemassa kolmenlaista hiljaisuutta. Teosofiassa ja Rosenissa me puhutaan paljon hiljaisuudesta. On kolmenlaista hiljaisuutta. Ajatuksien hiljaisuus, pyyteiden ja halujen hiljaisuus ja tahdon hiljaisuus. Sen jälkeen voi kuulla hiljaisuuden äänen, luovan hiljaisuuden, hiljaisuuden, joka puhuu. Vaikka se on hiljaa, mutta se välittää jotain meille siitä syvemmästä todellisuudesta. Mieli voi toimia viidellä eri tavalla. Siinä voi olla todellista tietoa, väärää tietoa, illuusioita, harhoja, ajatuksia, muistia ja olla unessa. Samassa mielessä on kaikki nämä. Siinä voi olla väärää tietoa ja oikeaa tietoa. Ja se voi elää harhan maailmassa.
ja muistella asioita. Ne voimat, jotka saavat mielen toiminnan liikkeelle, siis ovat halut, pyyteet, erilaiset pyrkimykset ja emotionaaliset tunteet. Varmaan kaikki tietävät, että emotionaaliset tunteet ovat yksi meidän suuri ongelmien syy. Ajatukset ja emotionaaliset tunteet ovat este syvemmälle tietoisuudelle ja lähde meidän ongelmille. Koimme elämän usein yksitoikkoisena ja ikävänä. Siinä ei tapahdu mitään jännittävää tai uutta. Se on samanlaista päivästä toiseen. Mutta elämä on kuitenkin jatkuvaa liikettä ja muutosta. Jos elämä on jatkuvaa liikettä, dynaamista ja luovaa, miksi koemme sen kuitenkin yksitoikkoisena ja että siinä ei tapahdu mitään uutta? Mielessä on paljon tapoja ja tottumuksia. Toistamme itseämme, kierrämme kehää. Ongelmat ovat vain mielessä, eivät ulkopuolella. Tiedätte varmaan, miten vaikea on muuttaa käsityksiä ja näkemyksiä, ottaa vastaan uusia ajatuksia ja näkemyksiä. Mieli kokee ja ymmärtää tapahtumia vain peräkkäisinä kuvina. Ja mieli ymmärtää elämä ainoastaan, kun se on staattista, liikkumatonta, niin kuin kuva ja käsite. Mehän elämme näiden ajatuksien käsitteiden maailmassa. Ja ne ovat staattisia. Ne on käsite. Ja siinä ei ole elämää. Se ei elää. Mieli kokee itsensä uhatuksi muutoksen maailmassa. Ja siksi se pysyy kiinni näissä kuvissa ja käsitteissä tunteakseen turvallisuutta. Liikkeessä ja muutoksessa ei ole mitään, johon voisi tarttua, takertua kiinni. Siksi minä koen muutoksen uhkana. Varmaan tiedätte, miten helposti jäämme kiinni sanoihin ja käsitteisiin ja turvaudumme niihin ja uskomme, että ne vastaa todellisuutta. Muutoksessa ja liikkeessä en tunne itseäni itseksi, minäksi. Ja siksi mieli heijastaa ulkomaailmaan kuvia, jotka ovat staattisia. Hän ymmärtää elämää ainoastaan ajatuksien ja ajatusrakennelmien avulla, jotka ovat muuttumattomia. Vasta mielen tuolla puolen näemme ja ymmärrämme liikkeen ja muutoksen suoraan ilman mielen vaikutusta. Jos kaikki muuttuu koko ajan, silloin en koe itseäni minäksi. Koen itseni ajatuksiksi, käsitteiksi, jotka olen muovannut ja omaksunut elämäni aikana ja jotka sitten ovat muistissa. Elämme usein muistoissa, joka on mennyttä. Ilman muistia minä en myöskään olisi olemassa. Nämä on asioita, joita pitäisi todella ymmärtää syvällisesti. Samastumme usein ammattiin, työhön, opintoihin, kokemuksiin. Jos nämä otetaan pois, mitä silloin jää? Minä ei ole olemassa. Siksi pidämme kiinni kynsin hampain näistä käsityksistä, joita minulla on. Ja mitä vanhemmaksi tulee, sitä kiihkeämmin pidän kiinni näistä käsityksistä, koska ne antavat määrätynlaista turvallisuutta.
Meillä on myös elämän kokemusta. Olemme kokeneet kaikenlaisia asioita elämässä. Olemme käyneet läpi monenlaisia tilanteita. Tunnemme ympäristön ja puolisomme, työtoverimme, naapurimme. Näin me uskomme ja ajattelemme. Juuri tämä, että tunnemme, tekee sen, että emme ole tarpeeksi herkkiä uudelle näkemykselle ja muutokselle. Koska uskomme, että tunnemme ystävämme, työtoverimme, heijastamme heihin vanhan, aikaisemman käsityksen heistä, kun tapaamme heidät uudelleen. Siksi emme näe, että ihmisessä mitään muutosta tai mitään uutta, vaan sen vanhan käsityksen. He ovat samanlaisia päivässä toiseen. Mutta elämähän muuttuu koko ajan. Me vain emme koe sitä, koska me emme itse muutu. Vaikka saamme enemmän tietoa ja kokemuksia, ei se ole todellista muutosta, vaan näennäistä. Aikaisemmat kokemukset muistin muodossa estävät meitä näkemästä elämän uutena. Elämme totuttua kaavaa tottumuksien ja tapojen mukaan ja tiedämme, millaista elämä on myös huomenna ja ensi viikolla ja ensi vuonna. Vain pieniä muunnelmia voi tapahtua. Mutta elämässä ei ole ainoastaan näkyvä puoli. Elämässä on myös jotain salaista, tuntematon, piilevää. Myös moderni tiede puhuu tästä salaisesta. Fysiikka puhuu tästä piilevästä elämästä, hidden variation, piilevät muutokset. Ja juuri tämä salattu elämä, piilevä elämä tekee elämän mielenkiintoiseksi ja arvaamattomaksi. Mutta normaalisti emme tiedä siitä mitään, emmekä koe sitä. Meillä ei ole yhteyttä tähän salaiseen elämään. Oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa. Oi salattu valo, joka loistat kaikissa luodussa. Kirjoitti Anne Besant tästä salaisesta elämästä. Jos tätä salattua elämää ei olisi, elämä olisi mekaanista. Elämää ja kehitystä ei voida selittää vain näkyvän ja näkymättömän pohjalta. Elämässä on myös jotain salaista, tuntematon, piilevää, ennustamatonta. Blavatskin salainen oppihan kertoo tästä salaisesta elämästä, mikä on meille salaista. Mutta sen voi ymmärtää kokemuksien kautta. Teosofinen kirjallisuus kuvaa ilmennyttä maailmaa, joka voidaan selittää. Teosofia kuvaa myös prinsiippejä, universaaleja lakeja, universaaleja prinsiippejä, jotka voidaan selittää ja ymmärtää. Teosofia on tietoa ilmenneestä ja tietoisuutta tuntemattomasta salaisesta elämästä. Siis teosofissa voidaan saada tietoa ilmenneestä ja tietoisuutta tästä tuntemattomasta salaisesta elämästä. Meidän tietoisuuden kautta me voidaan saada yhteyden tähän. Jos emme ymmärrä tätä salaista elämää, emme voi ymmärtää, mitä elämä on. Usein suunnittelemme tulevaisuutta ja elämäämme. Meillä on jokin suunnitelma, jonka haluamme toteuttaa.
Olemme kuitenkin nähneet monta kertaa, että elämä ei olekaan mennyt niin kuin minä olen kuvitellut. Jotain on täydellisesti muuttanut suunnitelmia. Voimme kutsua sitä karmaksi, kohtaloksi tai joksikin muuksi. Mutta asioiden kulkuun on kuitenkin vaikuttanut jokin voima, jota emme ole osannut ottaa huomioon ja joka ei ole ollut ennustettavissa. Tämä on yksi selittämätön puoli elämässä, jota meidän ei ole helppo ymmärtää. Kehityksessä on jotain, joka on salaista ja ennustamatonta. Ja tämä ennustamaton salainen puoli, salainen tekijä on jatkumattomuus. Jotain loppuu ja jotain uutta tulee tilalle. On vaikea ymmärtää elämää ja kehitystä, jos emme ymmärrä tätä salaista, tuntematonta tekijää, joka vaikuttaa elämäämme. Mielen tuolla puolen tulee tämä voima vielä selkeämmin esille, uuden näkeminen. Heisenberg sanoi, että elämässä on kaksi täysin vastakkaista todellisuutta, liike ja pysyvyys, muuttumattomuus. Näin sanoo myös Patanjali Joogasutrissa kolme gunaa. Ne ovat olemassa samanaikaisesti. Psykologisella tasolla ne ovat determinismi ja vapaa tahto. Kehitys, evoluutio on myös muotojen kehitystä. Luonto valitsee ne muodot, jotka parhaiten sopii sen tarkoitukseen. Kun tietoisuus kehittyy, myös aivot kehittyvät, jotta ne voisivat paremmin ilmaista uutta tietoisuutta. Muodot muuttuvat, jotta tietoisuus voisi paremmin ilmaista itseään uusien muotojen avulla. Kehitys on matka tietoisuudessa. Se on prosessi, joka jatkuu koko ajan. Kehitykseen vaikuttavia tekijöitä ovat perinnöllisyys ja muotojen rikkaus. Luonto valitsee ne muodot, jotka parhaiten sopivat sen tarkoitukseen. Perinnöllisyys luo samankaltaisuutta, joka jatkuu pienin muutoksin. Oikeastaan me perimme itse itsemme uudessa inkarnaatiossa. Kun perinnöllisyys päättyy, tapahtuu mutaatio. Mutaatio on eräänlainen hyppy tietoisuuden kehityksessä. Se, mitä on ollut, päättyy ja jotain uutta, täysin erilaista tulee esille. Esimerkiksi kun siirrymme mielen tasolta yksilölliselle tasolle, silloin siinä tapahtuu hyppy toiseen tietoisuuden todellisuuteen. Mutaatiossa on jatkuvuus päättynyt. Mielen jatkuvuus on pysähtynyt ja tapahtuu muutos. Sen jälkeen perinnöllisyys jatkuu ja luo uusia muutoksia. Mielen tasolla siis me perimme itse itsemme, omat kokemuksemme ja tietoisuutemme aikaisemmista inkarnaatiosta sekä myös nykyisestä. Tapa ja tottumukset ovat jatkuvuutta. Samankaltaisuus jatkuu. Mutta mutaatio on täysin uusi prinsiippi kehityksen kulussa. Se ei ole jatkuvuutta. Se on kehitystä ja jatkumuutta jatkuvuudessa.
Siis mutaatio on kehitystä ja jatkumattomuutta jatkuvuudessa. Hyppy toiselle tasolle. Mitkä toiminnat vaikuttavat kehitykseen? Ihmisen kehitys on tietoisuuden ja psykologista kehitystä, ei biologista, vaikka pieniä muutoksia voi tapahtua. Tosiasioita, jotka vaikuttavat kehitykseen, ovat 1. geneettinen perinnöllisyys, keho, jonka perimme vanhemmilta. 2. sosiaaliset traditiot, sosiaalinen perintö, arvo, arvot, käsitykset, esikuvat, koulutus, kaikki nämä me perimme. Ja 3. psykologinen perinnöllisyys, mitä ovat karma ja jälleensyntyminen, jotka ovat meidän omaa perintöä. Me perimme aikaisemmat kokemuksemme muistomme samskarujen muodossa. Samskarat ovat varastoituja taipumuksia aikaisemmista elämistä. Karma toimii muistin ja samskaroiden kautta. Muistiahan on monenlaista. Samskarat sisältävät ne piilevät kyvyt, jotka olemme hankkineet aikaisemmissa inkarnaatioissa, jotka sitten pyrkivät esille, ilmenevät elämän aikana. Nämä samskarat on meidän sisimmässä ja meillä on määrätynlaisia taipumuksia, jotka elämän aikana sitten pyrkii esille. Samskarat ovat sisäisiä vaikutelmia, kokemuksista syntyviä, jotka säilyvät elämästä toiseen ja saavat aikaan mielen muunnelmia. Muisti ja mieli luovat myös jatkuvuutta. Mieli ja minä ovat saman mielen toimintaa. Mieli ei myöskään voi ratkaista omia ongelmia. Tämä meidän täytyy todella ymmärtää syvällisesti. Mieli ei voi ratkaista omia ongelmia. Täytyy mennä mielen tuolle puolelle ja sieltä nähdä koko mielen toiminta. Niin silloin voi alkaa ratkaisemaan niitä mielen ongelmia. On olemassa 4 erilaista toiminnan muotoa. Ja suurin osa meidän toiminnasta on reaktiota, reaction, siis toistamista. Me toistamme asioita. Ja toinen toiminta, siis teko on silloin, kun me toimitaan. Ja sitten toimimattomuus, kieltäytyminen toiminnasta, mikä on myös toimintaa mielen tasolla. Mutta se ei ilmene ulkonaisesti, mutta se on myös toimintaa. Ja 4. ei-toiminta. Silloin kun mieli ei toimi, vaan korkeampi tietoisuus toimii mielen kautta. Minätöntä toimintaa, niskaama karma, pyyteetön toiminta on oikea toimintaa, joka myös poistaa karmaa. Jaksatteko se vielä kuunnella? Usein emme toimi, vaan reagoimme. Suurin osa toiminnasta on vain reaktioita ulkoisiin ärsykkeisiin tai muistiin. Me reagoimme myös muistiin. Olemme tottuneet reagoimaan määrätyllä tavalla ja jatkamme reagoimista hyvin samalla tavalla.
Uskomme, sanomme usein, että tottumus on toinen luonto. Mutta nyt siitä on tullut meidän ensimmäinen luonto. Ja itse asiassa se on ainoa luonto, joka meillä on. Jos tottumus on toinen luonto, niin mikä on sitten se ensimmäinen? Se ei voi olla tottumus. On ilmeistä, että tämä toinen luonto ei ole meidän todellinen luonto, vaan se on hankittu elämän aikana. Kehitys on sitä, että murtaa nämä tavat ja tottumukset. Vanhan täytyy kuolla, menneen täytyy päättyä ja tapahtua mutaatio, hyppy toiselle tasolle, voidaksemme päästä eteenpäin ja kehittyä. Kaikki toimintamme perustuu muistiin. Emme voi ajatella ilman muistia. Emmekä oikeastaan voi toimia ilman muistia. Mutta mitä on muisti? Muisti ei ole ainoastaan sitä, että muistamme tapahtumat, jotka ovat jo päättyneet. Muisti luo jatkuvuutta. Jatkuvuutta kokemuksille, jotka ovat jo ohi. Ne ovat jäljellä muistissa. Miksi teemme näin? Siksi, että vaikka tapahtumat ovat ohi, kokemuksemme niistä ovat epätäydellisiä, vajavaisia. Ja tällaisissa epätäydellisissä kokemuksissa on luonnollinen halu, pyyde toistaa kokemukset, jotka ovat samanlaisia. Psykologinen muisti ja tämä halu toistaa miellyttäviä kokemuksia on yksi meidän suuria ongelmia. Epätäydelliset kokemukset muodostavat psykologisen muistin. Koska emme koe asioita ja tapahtumia täydellisesti, jää niistä aina jotain jäljelle. Se, mikä niistä jää jäljelle, voimme kutsua karmaksi tai joksikin muuksi. Koska kokemukset ovat epätäydellisiä, olemme tyytymättömiä kokemuksiin. Siksi jatkamme niitä. Usein ajattelemme myös, että voimme täydentää kokemuksia tulevaisuudessa, mutta tulevaisuutta ei ole olemassa. Emme voi muuttua tulevaisuudessa, koska sitä ei ole. On vain nykyhetki. Voimme kyllä ajatella tulevaisuutta, mutta tosiasiassa sitä ei ole olemassa. Nämä epätäydelliset kokemukset vaivaavat meitä jatkuvasti. Menneisyys sitoo meidät. Jos koemme jotain täydellisesti, kokonaisesti, se ei jätä mitään jäljelle. Se ei jätä mitään psykologista lastia muistiin. Voimme tietysti muistaa kokemuksen, mutta ne eivät jätä mitään jälkeä muistiin. Intuntio ei kerää muistiin, koska se näkee aina suoraan todellisuuteen. Ei sen tarvitse kerätä. Mutta mieli kerää muistiin. Mutta intuntio ei tarvitse. Koska sillä on yhteys tähän syvempään todellisuuteen, niin sehän näkee sen koko ajan. Eli miten ideaa panna sitä muistiin? Tällainen psykologinen takertuminen ja tyytymätön värittää kaikkia meidän toimintaamme. Ja tämän kaiken toiminnan täytyy päättyä, jotta psykologinen mutaatio muuttuminen, hyppy toiselle tasolle olisi mahdollista. Psykologinen mutaatio synnyttää uuden ihmisen. Ihmisen, joka on juurtunut olemassaolomme syvempiin lähteisiin.
itse olemassaoloon, olemiseen, minä olen. Kehitys on tulemista, oleminen ilmentää itseään tulemisena, ilmenneenä. Tuleminen on sidottu aikaan ja paikkaan, mutta olemassaolo on olemista. Tämä uusi ihminen toivii syvemmältä olemisen tasolta, ei mielestä. Olemisessa kaikki jatkuvuus on päättynyt. Se on jatkuvaa nykyhetkeä. Siinä ei ole menneisyyttä eikä tulevaisuutta. Se vain on. Näyttää siltä, että tämä luova muuttumus on se taustalla oleva voima, joka vaikuttaa kehitykseen. Kehitys tapahtuu myös kriisien kautta. Se on aina laadullinen muutos ja yksilöllinen tapahtuma. Ihminen kehittyy vain yksilöllisyyden kautta. Kehityksen tarkoitus ei ole, että me lisäämme sieluun jotain ulkoa päin, vaan sisältä päin ilmentää sielun todellista olemusta. Kehitys on myös näkemistä ja tajuamista, tiedostamista enemmän ja enemmän siitä, mitä on ilmennyt. Kuten aikaisemmin sanoin, assosioiva muisti toimii tapojen ja tottumuksien alla. Ja assosioiva muisti, sen takana ovat halut ja pyyteet. Kaikki assosioivat ajatukset ovat ajatustottumuksista johtuvia. Mielen tyhjentäminen on mahdollista ainoastaan silloin, kun pakonomaiset assosiaatiot ovat loppuneet. Usein luulemme assosioita intuitioksi. Assosioivan mielen loppuminen ei tarkoita muistin menettämistä. Fakta, tosiasia, muisti on jäljellä. Meidän tulisi kehittää tietoisuutta niin, että hallitsemme mielen toiminnan niin, että pääsisimme suoraan intuitiiviseen näkemiseen. Niin, että tietoisuus näkee suoraan todellisuuteen sekä sisään että ulospäin. Se on mahdollista, että me nähdään sekä ulos että sisään samanaikaisesti. Porautua syvempään tietoisuuteemme, joka on mielen takana. Mieli liikkuu asiassa toiseen, mutta syvempi tietoisuus näkee asiat ja tapahtumat samanaikaisesti. Menneisyys on nykyhetkessä muistin avulla. Meidän kuvitellussa nykyhetkessä. Muistihan on mennyttä ja luulemme olemaan ja toivomaan nykyhetkessä, mutta se on mennyttä. Sen tähden on tärkeää vapautua menneisyyden taakasta ja elää nykyhetkessä. Se ei ole helppoa, mutta jos ponnistelemme, niin ajan mittaan se voi onnistua. On tärkeää nähdä suoraan ja syvälle, ymmärtää ja kokea elämän salainen, näkymätön puoli, henkinen puoli. Oi salattu elämä, joka väreilet jokaisessa atomissa. Oi salattu valo, joka loistat jokaisessa luodussa.